Huhuu, mitenkä on pimeää. Käännetäänpäs kamera. Täällä on nyt märkää ja pimeää. Kello on jotakin. Taisi olla äsken 01.11. 11:00 yöllä. Taas kuleet sitten on tällä metässä. Eihän tää ole kuin tää meidän lähimetsä, että siis tää mikä on aidan sisäpuolella. Enhän minä nyt aidan kanssa voi suinkaan tuolla mennä pitkin pimeitä metsiä. Siis tuolla niinku ulkopuolella. Koska enhän minä voi tietää mitä siellä sattuis vastaan näin yöllä vielä muutenkin. Ei mikään paras jalkainen on meikäläinen. Mutta täällä lähellä me on kyllä olla mielellämme. Vettä satanut koko päivän. Kolme puuta. Ja käkkärä koivu. Viidakko on kaatunut. Kaatunut on. Siinä on vielä vähän vihreitä. Mikähän se Aila huitas. Huitas mennä jonnekin. Hyvä kun sataa. Niin on vähän tuota vettä kyllä nyt ollut. Ei villieläimiä on näkynyt tuolla aidan toisella puolella. Täällä päin Suomeen ei hirveästi susia oo. Karhuja on varmasti. Niitähän on. Ehkä joku yksinäinen susi saattaa jossakin käveleksiä, mutta ei nyt taida olla mitään hirmu laamoja ihan tässä lähistöllä. Tässä on pakko vaan kuvia ottaa. Pakko mieli ajaa metsään. Tuo iso kuusi on niin ihana hieno. Puissa on jotain ihmeellistä. Ihmeellisen ystävällistä. Pienissä puissa ja isoissa puissa ja kaikissa puissa. Silloin kun vielä huu eli ihan viimeisiä aikoja. Ja ehkä vähän aikaisemminkin minä huomasin, että tuossa yhdessä puussa on sydän. Ihan selvä sydän. Kyllä sitä kai sille jossain videolla katsottiinkin. Joo, tuossa on muuten toinen pieni sydän. Pienen pieni sydän. Tuolla. Huun kanssa oltiin paljon tässä metässä. Ja Aila tykkää tästä kanssa. Tossakin on tommonen kaara lähtenyt. Huu oli tosi metsäystävä. Ja oli niinku muutkin koirat, mutta ennen kaikkea huu. Miten voikin olla upeita? Mitä värejä, mitä värejä. Hehkuvia. Ennen kaikkea pimeyttä vasten värit tulee niin puhtaana tuota mustaa vasten. Aivan mahtava upeita. Viime vuonna mietin näistä niitä kuusia, kun pujottelin niitä niihin. Nyt mien tee. En mie varmaan siihen kohti tee mitään nyt.
Näissä on kanssa ihania väreä näissä mansikan lehissä. Oikein kirkkaan punaista. Vähänkö nokkoset vallottanut tätä mansikapenkkiä. Upeita värejä. Aivan upeita. Siellähän se pielikäinen kahto. Niin. Mitä? Mitä pielikäinen? Joko sinne on kylmä? Täällä on hirmu kylmä. Jotain 4 astetta lämmintä. Jos voi sanoa lämpimäksi. 4 astetta kylmää on täällä. Siinä olisi omenapuu alku, kun vaan selviää sitä talvesta. Olisi kiva, kun joskus vielä saisi omenia. Se yksi puu on iso, mutta kun sillä ei ole kaveri, niin se ei koskaan mitään tee. Tänä vuonna se teki 3 omenaa. Pihlajan väritys. Siinä oikein tosi käkkyrä koivu. Ja niiden valo oikein tuonne ylös asti. Tää on se mielipaikka kanssa. Lähellä taloa. Saan nähdä mitä sitä tähän sitten ensi kesänä tekis. Ai hitsi, nythän mie muistin, kun mulle oli tullut ne kukkasipulit ja miehän en muistanut niitä tietenkään käydä kaupassa hakemassa. Hei. Nyt on huomenna pakko mennä vielä kylille jonkun käydä hakemassa ne. Nimittäin pitäisi istuttaa ne. Onhan ne saatava sieltä pois. Ei ne tykkää olla siellä pitkään siellä. Ei ne miksikään mie, mutta... Pikkusen tilasin niitä villitulppaaneita ja johonkin tänne niitä pitää laittaa. Mutta tietysti pitää ottaa huomioon, että Aile juoksee täällä Esun taas. Eli se saattaa tuhota, mutta jos mietin, että on pensaa alle laita ja johonkin tää. Voihan niitä vaikka laittaa tämän lähellekin jotain. Sitten tilasin oranssia krookuksia muuta myös tonne. Sauna etelä, että sinnehän tulee niitä sinisiä aina jokuille, mutta nekin on aika vähäksi mennyt. Sitten mulla olisi vielä haaveena, että tuo kukkapenkin kohta selkeytettäisiin tuosta. Tuolta tuo, ei tuo, mutta no tuossakin on vähän, mutta siinä on niin isoja nuo juurakot. Siinä kasvaa paljon sitten tätä muuta törkyä. Mutta kun se on semmoinen juttu, että jotkut kukat ei tykkää, että niitä siirretään. Tässä nyt ei oikeastaan kasva kuin niitä vanhan ajan kukkeja. Sitten tuota kultapiiskuu ja sitten kasvaa tätä, mikä tää nyt olikaan. Mie taas muista, missä ne siniset kukat. Ei se vuohi juuri joku. Mikähän ihme se oli? Kyllä mä sen nimen tiedän, mutta en muista ikinä sitä. Ja tuolla on tuo kultapallo. Siinä oikeastaan paljon muuta kasva. Tuo iso. No joo, niin tuossa on valkoista tuota sammaa. Sammaa kuin täällä näitä syksyn kukkia. Syysleimu vai mikä se on. Niin tätä mie vähän menisin. Tää on mennyt jo tämmöiseksi, että ei ole kovin vanha penkki. Jos tämän ruusun tästä siirtäisi pois kokonaan. Se on vähän semmoisessa isossa kasvanut. Tuo toinen ruusu on paremmin tässä lähtenyt. Tuohon on näkyy vatut iskeytynyt.
nekin pitäisi saada silleen pois, että nuo jääs nuo, koska minä tykkään noista akilleijoista. Nuo pitäisi saada pois. No, tämä keltainen pensas on tässä on tietysti ihan kiva. Joka paikka nuo vatut tulee, ne on vaan innoittavia. Innoittavia vierailijoita. Vatut. Tänään sain leikattua viinirypäleet. Ihan talvileikkauksen. Sekin homma on nyt tehty. Huomenna pitää ruveta tekemään sitten sitä hahmoa lisää. Siinä on nyt pää ja kädet tehty kiinni jo ja vähän niitä vaatteita suunniteltu. Sitä pitää ruveta jalostamaan. Ei siinä vielä oikein ole nyt semmoista kunnon ideaa, mitä... Hei, miten se on puonnut? Aina elä ota linnun tämä on puonnut. Siihen on nyt joku tullut, joku on puottanut. Pitääkin ottaa ja lähteä pesemään se ja yrittää saada takaisin. Tässä on nyt vähän öisiä puuhia. Tätähän sitä pitäisi rakentaa. Rakennusmateriaalia on siinä. Kaikenlaista rakennusmateriaalia. Pöytä täynnä. Painajaismaista hommaa. Käsiin ompelen tätä kokonaan. Eihän animajalla ole mitään koneita. Todellakaan. Mutta nyt pitää välillä lähteä Ailan kanssa ulos, koska Aila muuten riehuu, enkä me saa tehty yhtään mitään. Täällä lentää höytyviä. Joo, viime yönä oli sateinen ilma. Mutta nyt on aika kylmä. Melkein pakkasen puolella on semmonen. Ruusun lehdillä on vettä. Henki höyryää. On vähän semmonen kylmän kalsee ilma. Ailuska, tulet siihen! Tule! Tule tänne, tule! Kun ois niin hiiri pitäis saada. Se ois niin tärkeetä. Joo, viime yönä oli märkää. On täällä nytkin vähän kosteita, mutta ei saada vettä. Ei saada vettä. Tätä hahmoa mitä teen, niin tehdään silleen, että ompelen sen käsiin tuohon. Siinä nuo kädet vielä tuossa, niin minä joudun ompelemaan nuo vaatteet päälle silleen, että niistä nyt ei tule mitään oikeita vaatteita. Mutta eihän se ole mikään oikea hahmokaan. Jotain semmoista jännää kierrätysjuttua siinä pitää olla. Siinä hahmossa, Chirissä. Koska semmoinen ajatus siinä on, sitä siinä tarinassa ei taita edes kertoa, mutta se minun päässä se tarina, kun sehän elää silleen koko ajan. Niin siinähän on sellainen ajatus, että ne on ne käyneet esimerkiksi maasta. Ottamassa mereestä kaikkea roskaa. Ja tavallaan niin kuin on auttaneet maata myös siinä ja sieltä niin kuin ottaneet sellaista roskaa, josta ne on niin kuin materiaalia ottaneet omiin juttuihinsa, niin kuin vaikka vaatteisiin. Eli ne on niin kuin semmoisia kierrätysvaatteita niillä. Sellaisen ajatus mulla on. Koska kyllähän tässä maailmassa oikeasti olisi yhdelle toiselle maailmalle aineita, tarvikkeita, ihan mitä on meidän ihmiset heittänyt roskiin. Se on niin hullu se roskiin heittäminen. Kaikki heitetään roskiin, kertakäyttötavaraa. Kyllähän sitä itsekin joutuu joskus tekemään. Lavallakin piti olla kertakäyttöastioita, koska siellä ei voi tiskata. Se oli semmoinen juttu. Se. Vitsi kun näkyy tuonne asti, mutta kun ei näy. Lampulla näkee, mutta tällä salamalla ei. Melkein näkee.
lampulla näkee, kun taivuttaa päätä tarpeeksi. No niin ihanat nuo oksat tuolla. Se on jykevä mänty. Tosi jykevä. Niin kuin tuossa se kuusi, missä se onkaan. Tuolla. Tuolla tuo. Se on jykevä. Jos menisin tämän männyn luo tähän, niin tää on tosi iso. Minun kädet ei yllä ympäri. Ei mitenkään. Mahtava mänty. Aila tykkääkö tälleen tekee sille. Tykkääkö mänty. Saattaa se tykätä. Tykkää meidän mänty. Kyllä nämä puutkin, nämä saattaa puhua. Jos vaan kuulis mitä ne sanoo. Olis tosi jännä. Itseks se on hienon näköinen. Se on niin hienon näköinen tuo sen pinta. Kaikki tässä. Ihan niin kuin tuo mänty jatkus tuonne taivaaseen asti, vaikka minne asti. Se on niin pitkä, että se ulottuu vaikka avaruuteen. Ois ajatellut. Aika jännä. Sinne se katoaa. Se on kuin raketti. Voihan se olla yhteydessä sinne avaruuteen. Ehkä luojaan yhteydessä. Kyllähän luoja varmaan ymmärtää kaikkien kieltä, puittenkin ja kaikkien. Taas minä olen täällä metsässä. Minä olen aina tultava tänne. Ainakin välillä. Aila vaan ei tullut. Se nyt halusi jäädä tuonne kattelemaan. Voi olla, että se kohta tulee tai sitten ei. Sitä kiinnostaa nyt saada hiiri. Tuomenlehdet roikkuu kurjina. Tää täällä on kylmä. Tuossapa vasta kurjia lehtiä onkin. Suorastaan kurjia. Taitaa olla vähän kuivannut koko puu. Tosi kylmä on muuten täällä. Tuleekohan vielä pakkasta aamuyöllä? Animajan planeetallahan ei ole mitään syksyä eikä talvea silleen, sillä vaan talvella on vähän enemmän sateista. Ehkä pikkusen viileämpää voi olla. Mutta ei semmoista varsinaista talvea, että tulisi lunta niin kuin täällä. Se on paljon miellyttävämpi planeetta. Kaikilta ilmastoltaan ja muutenkin, koska siellähän ei ole mitään pahuutta. Silloin siellä ei ole myöskään rahaa eikä ahneutta, eikä siellä ole kuolemaakaan. Siellä keskitytään vaan elämään onnellisena, nauttimaan planeetan tarjonnasta ja hoitamaan sitä se, minkä sitä tarvii hoitaa, koska planeettahan hoitaa itse.
Se on erittäin miellyttävä paikka. Aina on navetalla veitsi oltava. Saunan luotahan mennä irroti jo, mutta tästä kun mie teen, niin just tästä on artsi tulla. Saapii olla tuolle. Näihin pitää vaan sitten nuo. Noin. Näiden päälle vaan sitten pitää nuo havut käydä. Sittenpä hyö saavat siinä ruveta talveksi nukkumaan. Keväällä nostellaan ne taas tuohon seinälle ja sitten ne alkaa kasvaa. Ne kasvaa ihan valtavasti kesän aikana. Ei se nyt Aila halua tulla sieltä. Vai tuliko se? Tuli ihan se mitä. No niin, hyvä. Nyt me saan kiinnittää oven väliin. Tuossa pensassa oli silloin paljon perhosia. Noissa kukissa. Mutta nyt ne kukat on mennyt tämmösiksi. Kuiviksi. Ei mitään enää. Ei perhosia. Minnekään perhoset on mennyt? Onko ne kaikki kuollut jo? Käynyt. Ei ole enää perhosia. Ei muuta kuin huuru nousee hengityksestä, kun on niin kylmä. Pakastuu pikkuhiljaa. Koko ajan pakastuu pikkuhiljaa. Kylmenee. Ainakin on joutunut pitämään jo vaatteita jonkun aikaa. Öisiä nyt jo päivisinkin välillä. Elä juo sitä vettä, se on likaista. Elä menee sinne kylmään, kulta. Hyi! Tulee aina kylmää vesi. Kylmä, siinä on kun lehtiä on. Niitähän tätä pitää katsella. Kylmähän sinne on se vesi jo. Siellä se seisoo vedessä. Ailalla ei ole aluskarvaa oikeastaan ollenkaan. Moni aina sanoo, miksi sillä on vaatteet, mutta kun sillä ei oikeasti ole aluskarvaa. Oi, kun ei vaan tippus tuonne veteen. Käydäänpäs tuolla metässä vähän kävelemässä, nyt kun on päivä. Katsotaan nyt, mikä on. Syksyn tila. Syksyn tilahan on tämä. Ensi yöksi on luvattu noita revontulia, mutta en tiedä sitten. Pilviä on aika paljon, että miksikö se mennee. Tilanne on tää nyt, kun kello on jotain vähän yli 3. Pitää ruveta minun tuossa ompeluhommaa tekemään. Tai sitä pukujuttuu ja. Paketti pitää vielä tänään hakea tuolta kylältä. On tullut tuo semmonen paketti, jossa on niitä tulppaani, villitulppaani mukuloita. Eli ne pitää käydä hakemassa sieltä. Olisi pitänyt jo eilen, mutta eipä tässä kerin. Tämä on nyt värintila päivän valossa. Siitä voi verrata, onko se yöllä vai päivällä parempi. Veikkasi, että yöllä. Kyllä sitä sinistä taivastakin kun näkee, niin on se on kaunis noita lehtiä vasten vastaväri. Onhan se upea. Onhan se upea. Siinäkin on yksi iso puu. Mutta ei ole niin iso tuo puu, mitä tuolla on se toinen, mitä yöllä. Katoin. Tämä vanha tuttu metsä. Ei taas kerkii muualle kuin tähän, kun niin paljon on näitä muita hommia. Mutta nyt on keltaiset lehdet vähentynyt. Alkaneet muuttua ruskeaksi täällä maassa.
tosi paljon vähentynyt. Ei näy hevosta. Tallilla oli äsken. Tästä näkyykin periaatteessa se meidän uusi monttu. Ruskaa. Alkaa olla ruskaa pakkasella. Kohta puoli. Tai ei sitten ole enää ruskaakaan. Tämäkin on aika iso mänty. Tuon ison kuusen juuressa. Tai vieressä. Se nyt ihan juuressa sentään on. Vaikka luultavasti niiden juuret on aika lailla lomittuneet. Mutta tämä mänty. Tämä on se iso mänty. Ei se jatkunutkaan taivaaseen. Se loppuu tuonne. Mitenköhän korkea lie olisi? Tässä on joku lasermitta. Kai se jollain voisi mitata. No paksu se on. Se on jopa paksumpi kuin minä. Se on silloin aika paksu. On se hieno. Jännä kun noissa tulee tuonne ylös vaan nuo oksat. Ne hakee sieltä voimansa. Ja maasta. Toinen mänty on melkein yhtä korkea, mutta paljon pienempi. On nuo koivutkin aika korkeita tuolla. Tuolla puolella on isoja koivuja ja muitakin isoja puita. Saattaisi siitä joku puuostaja mielellään ostella tuon metään, mutta ei tule tapahtumaan. Ainakaan meidän aikana. Jos mie saisin päättää, mie suojelisin sen ikiajoiksi. Tuo metsä on nimittäin tosi kaunis. Onhan siellä käyty. Siellä on jotain koloja sammalessa. Lieneekö siellä eläjiä? Lieneekö tuolla eläjiä? Meillä on joku tuolla katossa, välikatossa. Joku eläjä. Se yöllä aina rapistelee ja juoksee siellä. Minusta se on isompi kuin hiiri. Ei se mikään rottakaan voi olla. En usko, että rotta elää välipohjassa. Yksi rotta noin vaan. Joku hämähäkki tippu päähän. Vaan taisi olla itikka. Luulen, että se voisi olla oraava. Ihan hyvin voisi olla oraava. Aila sitä yöllä aina joskus haukkuu, kun se oikein rumisee siellä. Tai sitten se voi olla joku semmonen pieni eläinlumiikko tai joku semmonen. Anta se olla. Ei se siellä mitään haittaa. Elelkö rauhassa. Ei oo suokaan märkännyt. Tästä se vesi on kulkenut. Yhdeksän astetta oli lämmintä. Minusta tuntuu, että nyt on pikkusen viilenne jo. Aila on vielä alasti. Mitä siellä on kiinnostavaa? Onko siellä kiinnostavaa? Onko siellä kiinnostavaa? On kiinnostavaa. On siellä. Kyllä on ruskeaksi muuttunut kaikki.
perin juurin ruskeaksi. Ei ole enää viidakkoa tässä. Viidakko on musertunut syksyn alle. Ainalla se homma riittää, kun se etsii hiiriä ja kaikkia täällä. Se melkein sulautuu tuonne luontoon. Tässä on vielä keltaisiakin lehtiä. Niitähän on tuolla puussa vielä. Sieltähän se aurinko tuli esille. Näytän nyt aurinko vielä voimassa. Anna meille vielä vähän väriä ja valoa lisää. Korosta värejä, aurinko. Nyt kuuluu jopa jonkun linnun. Mikä syömässä. Tuolla kuusen latvassa on käpyjä. Lintu lähti siitä. Ihan kun se olisi nähnyt, että häntä katsotaan. Onneksi, koska osassa oli niitä semmoisia kummia eläimiä ja osa tippu. On tuossa oravalle syömistä. On. Mennään kuusta alaspäin. Nyt tuli talon katto eteen. Mäntyjä ja kuusia. Männät vaan. Sitten tulee koivu. Jotain tapahtuu tuolla. Sillä on varmaan joku lintu, kun se heiluu. Muru. Kulta pieni. Kulta pieni on kuljetellut tavaroita. Pallo on siinä niin, se vaan koski siihen, että se on minun pallo. Mamman pallo, mamma entinen pallo. Mamma koirana. Mamman pallo. Mamma koira tykkäs siitä. Sitä palloa ei hävitetä ikinä. Ennen kuin ydinsota hävittää sen. Jos sellainen joskus tulee. Mie en sitä hävitä. Sitten hävitään muutkin.
Siihen asti aurinko paistaa. Ja paistaa sen jälkeenkin. Tätä ompelua nyt tässä. Pitäisikö aloittaa tästä ylempää nyt? Tämä on kiva homma sikäli, että tässä ei ole mitään sääntöjä. Näitä vaan kiinnitellään tänne. Minä olisin voinut tietysti koneella kiinnitellä niitä, mutta en kehannut, koska periaatteessa siellähän ei niinku siellä kuvittelemallani planeetalla ole mitään koneita. Siellä nautitaan tämmöisestä käsin tekemisestä. Joten niitä heitellään vaan täällä näin. Ihan vielä miten sattuu. Ei se ole todellakaan mitenkään sääntillisesti. Tähän tulee vielä paljon muutakin tähän. Kukuun. Tai sanotaan tähän hahmoon. Mä teen tässä itse asiassa hahmoa, en niinkään pukuu. Eikö yhden saa? Eikä jäs saa muuta kuin kovin monta ei yhdellä langalla saa. Ailan kanssa otettiin äsken päikkäriä vähän, ei nukuttu kylläkään, mutta syönin päälle sängyssä selattiin nettiä ja katseltiin kaikki puukit läpi. Facebookit ja muut puukit. Ja uutiset ja nyt täytyy jatkaa. Aika ei ole puolellamme nytten. Sotkemaan rupeaa nyt sotkun teki. Tää se on ärsyttävä, kun sotkun tekee. Teki siihen, voi paskat sen, tämän tommosen ihanan. Tätä sitä ei muuten selvitetä, tätä sotkua. Ehkä ei. Ehkä selvitin, ehkä en. En muuten selvitä. No voi paska sentään, ei auta mitkään.
ei auta mitään tässä sitten. Otetaan pois se kokonaan. Silläpä ei nyt kovin paljon jäänyt sitä lankaa. Kaksinkertaisella tehessä on vähän semmoinen homma, että itse tulee nyt sieltä. Että. Langalla tehdessä, että se sotkeutuu helposti. Vihreitä väliin. Ui, verinäyte. Välillä on semmoinen hyvä ottaa pieni verinäyte. Tietää, että missä mennään. Ei sitä tainnut paljonkaan tulla. Ihan pieni verinäyte. Joo, tämmöstä. Tämmöstä hommaa sitä vaan pitää tehdä. Taas on yö. Maanantain puolelle on kääntynyt ja näyttelyn laitto on aamulla mulla alkaa. Siellä on Jupiter. Aina haluu näkyä tonne. Siellä se Jupiter on. Nyt on tähdet tullut esille. Aila halus aittaa, etsimään hiiriä. Ei oikein näy tähti taivas. Siellä tuikkii nuo. Sitten kun mennään vähän tonnemmas. Tossa. Mars. Se on selvästi punaisempi kuin nuo muut. Tuolla vähän ylempänä on seulaset. Mutta se ei näy näin. Minä otan valokuvan siitä tuohon. Se näkyy siitä valokuvasta paremmin. Vaikka tässä videolla ei näy, niin valokuvissa näkyy, että tuolla on pikkusen pilvien takana revontulia. Niitä piti olla kyllä eilen, mutta tähän videoon ei nyt näe tulevan. Ei vaikka minkä tekisi. No, eipä se mitään. Minä otan noista tähistä teille isonnukset tuohon loppuun. Ja noista revontulistakin. Laitan kuvaan. Jännän näköisiä. Pitää vielä ottaa joku kuva noista. Vähän näkyy videollakin revontulia. Tuolla kaukana. Se on tosi kaukana. Pimeätä video. Minä olen jo tällä ulkopihalla kuvannut revontulia vaikka miten paljon. Ne oikein loimus tuossa taivaalla äsken. Joo, pitää tulla takaisin tänne puolelle. Sinutko jätin? Voi! Jätinkö? Jätinkö? Niin, sinut jätin. Olinpa tyhmä. Kato, enhän minä kaukana ollut. Noin.
Ailalla oli jo asia. Tämmöstä yöllistä menoa taas kerran. Mutta oli hienot revontulet ja on vieläkin loimuu tuolla, mutta harmi kun sitä ei pysty millään niinku videoon saamaan, mutta kuvia minä sain. Laitan tuohon loppuun. Huomenna on uusi päivä. Huomenna on uusi päivä. Huomenna on uusi päivä. Huomenna on uusi päivä. Syödään suolakurkkuja. Syödään suolakurkkuja. Kurkkuja ruisleivän päällä ja makkarasivuja. Päivällä pelaillaan. Päivällä pelaillaan. Mamman vanhalla pallolla ja pyykätän saunalla. Illalla leikitään possulla, illalla leikitään possulla, tuijottavalla possulla, vähän pelottavalla possulla. Sitten me nukutaan, sitten me nukutaan, jokainen omalla paikalla ja aamulla noustaan taas.